Suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa, kämppä täynnä arvotaidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi 12.3.2018 kolumni Hymy-uutinen, jota emme tiedä. 13.3.2018 Uber palaa Suomeen ensi kesänä, emme aio rajoittaa sitä, kuka autoja ajaa. 13.3.2018 katso HSN laskurista, asuuko naapurustossasi enemmän naisia vai miehiä. Otaniemessä kaivataan naisia bileisiin, Helsinkiä piinaa pula nuorista miehistä. 13.3.2018 tilaajille Photo Finlandia vai Photoshop Finlandia. Ammattikuvaajat närkästyivät rajusti käsitellyistä finaalitöistä valokuvakilpailussa. 12.3.2018 töölöläiskerrostalon kellarissa pyöritettiin salahotellia, huoneet oli pyhätty ohuista vanerilevyistä, tunnelmaa loivat patterin päällä loimottavat jouluvalot. 12.3.2018 kuussa on miljardien dollarien sekkejä, jotka odottavat noutajaansa, edessä on ennennäkemätön kilpajuoksu kuuhun, ja sitä ajaa raha. 13.3.2018 tilaajille kolumni, mieskulttuurissa mättää moni asia. 12.3.2018 mitä tiedetään neuvostoliittolaisesta Novichok-hermomyrkystä, jolla venäläinen kaksoisagentti yritettiin Britannian mukaan murhata. 13.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HSN kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018 tilaajille näytä lisää kuvia Suomesta. Osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018. Psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HSN kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018 tilaajille kolumni, turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat. 11.3.2018 tilaajille en suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 näytä lisää.